Tervetuloa Koodi Aapisen verkkokurssille. Tämä verkkokurssi on rakennettu 5 henkilön hartiavoimin pääasiassa vapaaehtoistyönä. Osa kurssin materiaalituotannosta on saanut ulkopuolista rahoitusta, mutta kokonaisuus on rakennettu oman työn ohella. Minä olen Tarmo Toikkonen, oppimispsykologia, oppimisympäristöjen tutkija Aalto-yliopiston oppimisympäristöjen tutkimusryhmässä. Olen tämän talkoopolukan koko juoksija ja sparraaja. Tämä kurssi koostuu 6 jaksosta, joissa kussakin on jonkin verran taustamateriaalia, käytännön koodausharjoituksia sekä nopeita pohdintatehtäviä. Ensimmäinen jakso kestää 2 viikkoa syyslomien vuoksi, loput aina 1 viikon. Lopetellaan siinä marraskuun lopussa. Kurssin tavoitteet ovat seuraavat. 1. Pääsette käytännössä kokeilemaan ohjelmointia niillä samoilla välineillä, joita oppilaanne voivat käyttää. Me uskomme, että hyvin nopeasti huomaatte, että koodaaminen ei ole vaikeaa tai pelottavaa, eikä tylsää. 2. Pääsette tutustumaan opettajille suunnattuun opasmateriaaliin siitä, miten ohjelmointia voi opettaa oppilaille, mitkä ovat ne tärkeät käsitteet ja periaatteet ja miten niitä voisi käytännössä kokeilla ja oppia. 3. Pääsette jakamaan omia ajatuksianne ja ideoitanne siitä, miten ohjelmointi voisi toimia työvälineenä omassa opetuksessanne. Olipa oppiaineenne matematiikka, uskonnot, vieraat kielet tai historia tai mikä tahansa, ohjelmointi on uusi opiskeluväline lukemisen, kirjoittamisen ja laskemisen rinnalla, jota kannattaa käyttää, kun se tuntuu sopivalta. On jo nähty, että koodaus on innostava toimintatapa, joka tekee laskemisesta ja päättelystä hauskaa, luontevan osan luovaa toimintaa. Kurssi on jaettu 3 linjaan luokkatasojen mukaan. Ensimmäinen linja on suunnattu esiopetukseen ja luokkatasoihin esikoulusta toiseen luokkaan. Siinä linjassa välineenä on Scratch Junior, siis Scratch JR. Toinen linja on alakoululle, luokkatasot 3-6. Siinä välineenä on Scratch. Kolmas linja on yläkoululle, luokkatasot 7-9. Siinä välineenä on Racket. Kurssin sisällysluetteloon ilmestyy joka viikolle uusi osio kuhunkin näistä linjoista. Voit itse valita, mitä linjaa seuraat. Voit halutessasi seurata useampia tai kaikkia niistä niin perusteellisesti kuin haluat. Kuten kasvatustieteen professori Kirsti Lonka viime keväänä totesi Sitran tilaisuudessa, monivalintatehtäviin vastaaminen ei ole hohdokas työelämätaito. Mekään emme usko tenttimisen parantavan kurssista saatavaa hyötyä. Oletamme, että olette mukana, koska aihe kiinnostaa teitä. Kussakin linjassa on mainittu tehtäviä, joita suosittelemme teidän tekevän. Emme varmista, teettekö tehtävät. Olemme koettaneet pitää tehtävät lyhyinä. Ymmärrämme, että suurin osa teistä on töissä, joten tällä kurssilla ei tarvitse käyttää aikaa turhiin tehtäviin, joita tehdään vain niiden itsensä vuoksi. Meitä kuitenkin kiinnostaa tietää, kuinka moni seuraa mitäkin linjaa, joten kurssialustalla on 1 pakollinen viikko tehtävä. Siinä pyydämme teitä antamaan palautetta kuluneen viikon tehtävistä, jotta voimme kehittää kurssimateriaalia paremmaksi. Palautteen antaminen on myöskin vapaaehtoista. Ainoa todella pakollinen tehtävä on valita listasta, minkä linjan tehtäviä olette seuranneet, siis 1 valinta. Ja sielläkin on vaihtoehto en mitään, jos ette nyt ole ehtineet mitään seuraamaan. Kurssilla on pitkälti yli 1000 osallistujaa ja opettajia vain muutama. Tämä tarkoittaa, että emme kykene antamaan henkilökohtaista ohjausta. Jos ja kun vastaan tulee ongelma, siihen saatte apua kurssialustan keskustelualueella. Kullekin linjalle on oma keskustelualueensa, jossa voitte katsoa, jos joku muu on törmännyt samaan ongelmaan ja saanut siihen apua, tai sitten kysyä apua omaan ongelmaan. Teemme myös kurssista tutkimusta, parikin gradua varmaan syntyy, eli tänne laitellaan sitten taustakyselyä, kenties jotain seurantakyselyä. Niihin osallistuminen on täysin vapaaehtoista, tulokset käsitellään tieteen eettisten sääntöjen mukaisesti anonymisoiden, eli kenenkään omaa nimeä ja henkilötietoja ei täällä sitten tutkimuksessa sen enempää prosessoida. Mutta toki, jos kykenette näihin kyselyihin vastaamaan, niin se tietenkin auttaa meitä paremmin ymmärtämään, mitä tällä kurssilla tapahtuu ja mitä vaikutuksia täällä kenties on ollut. Tässäpä tärkeimmät asiat. Tervetuloa kurssille. Mekin olemme ensimmäistä kertaa näin isoa kurssia järjestämässä, joten tässä varmaan tulee mutkia matkaan. Koetamme oppia lennossa ja varmistaa, että teillä on mahdollisimman tasainen oppimispolku edessä.